Hei, otetaan muutama. Täällä oli tosi hyvä kysymys siitä, kun moni on nyt kuitenkin siinä tilanteessa, että nyt niitä hybriditilaisuuksia pitäisi järjestää, niin ennen kuin mennään tuohon seuraavaan kalvoon, niin vastattaisiin täältä yhteen kysymykseen, joka liittyy nyt siihen, että mitä näissä hybriditilaisuuksien fasilitoinnissa tulisi erityisesti ottaa huomioon, ehkä tärkeimpiä seikkoja, niin jos lyhyesti poimit muutamia, että mitä sä kun sä lähdet semmoista hybriditilaisuutta suunnittelemaan tai tilaisuutta järjestämään, niin mitä sä siellä erityisesti huomioit? Yes. Joo, me päästään kohta semmoisiin parhaisiin käytäntöihin tai peruspilareihin, mitkä pätee kaikissa tapaamisissa kasvotusten tai etänä tai hybridisti. Mutta erityisesti hybridissä mä kiinnitän huomiota siihen, että kun mä suunnittelen sitä tilaisuutta, niin mä yritän parhaani mukaan ennakoida, että saanko mä kaikki ihmiset saman pöydän ääreen, joko fyysisen pöydän tai virtuaalisen pöydän ääreen, koska silloin se on kaikkein helpointa mulle vetää, suunnitella, toteuttaa, osallistaa, kaikki se osallistumistapa on samanlainen. Eli me yritetään mennä niin kuin virtuaalisuuden säännöillä, jos yksikin joutuu olemaan etänä. Niin se on yksi. Eli mä yritän selvittää ennakkoon, pääseekö kaikki samalla tavalla osallistumaan. Aina mä en voi saada sitä tietoa ennakkoon, ja silloin mä kysyn vielä, kun se tilaisuus alkaa, niin mä kysyn, että ketkä teistä istuu samassa huoneessa? Jos mun oletus on, että me ollaan kaikki etänä, niin mä kysyn, ketkä istuu samassa huoneessa? Ja sitten mä teen itselleni henkisen kartan, ehkä mä jopa kirjoitan paperille, että ketkä istuu samassa huoneessa, jotta mulla on niin kuin mielessäni nyt se kuva siitä tilasta, että miten mä juttelen ihmisille. Ja sitten kun se tilaisuus alkaa, niin sanotaan, että varmaan aika tyypillinen tilanne on se, että me ollaankin minä ja moni muu on samassa huoneessa, sitten siellä on muutama osallistuja etänä. Niin tosiaan etäosallistumisen ehdoilla tarkoittaa sitä, että me mietitään, kuuleeko etäosallistujat meidät kaikki selvästi. Pitääkö meidän jollain tavalla tarkistaa se? Henkilö, joka istuu kauempana mikrofonista, sanoo jotain. Näkeekö etäosallistujat meidät? Näkeekö se meidän kehonkielen? Jos se keskustelu on aika vilkasta siellä huoneessa, niin jos mulla ei ole mahdollisuus nähdä puhuvaa ihmistä, niin multa hävii tosi iso osa informaatiosta. Eli pitääkö meidän pyytää kaikkia huoneessa olevia ottamaan läppärit mukaan ja liittymään kokoukseen, vaikkakin ilman ääntä, mutta edes on se webikamerayhteys, että vaikka mä nyt juttelin jollekulle tuolla, niin mun kehonkieli tässä näkyy, että niin kuin, minkälainen mun mielentila on ja miten mä oon tähän vastannut, ja nyt sun on helpompi reagoida siihen, mitä mä sanon. Niin tässä on niin kuin joitakin sellaisia keinoja, millä voi valmistautua siihen ja sitten aloittaa semmoisen. No ehkä mä sanon vielä yhden siitä aloittamisesta. Eli semmoinen, että mä muistutan huoneessa olevia niistä etäosallistujista, ja kun meillä on tosi vahva preferenssi kasvotusten kommunikaatioita kohtaan, koska se on nopeata, se on vaivatonta ja välitöntä, niin me ei muisteta hidastaa keskustelua. Ja sitten voi tehdä sillä tavalla, että jotta tasavertaistaa tätä, niin kysyy tarkoituksella välillä ensin etäosallistujilta ennen kuin kysyy huoneessa olevilta, että haluaisiko joku kysyä jotain tai kommentoida jotain. Ja jos siellä on vaikka vain 1 tai 2 ihmistä, niin sitten sanoo ihan, että Marja, sä et ole hetkeen sanonut mitään, haluaisitko sä kysyä tässä kohtaa tai kommentoida jotain. Ja sitten jos mä vaan kuulen, että Marja kuittaa, että ei, mulla on täällä kaikki hyvin, että kiitos kysymästä. No nyt hänet on huomioitu. Ja se on signaali kaikille muillekin, jotka on etänä, että heillä on oikeasti sijaa tässä keskustelussa. Joo, hyviä vinkkejä siitä, että miten me pystytään tilaisuuden järjestäjänä, fasilitaattorina tai fasilitoijana pitämään tunnelmaa tavallaan ja niitä ihmisiä läsnä olevina, oli he missä tahansa etä- tai lähitodellisuudessa, niin miten me voidaan tuoda heidät näkyväksi koko ryhmälle.